Se on Niksu tässä. Westside-tarinat, baby nää on crazy. Tsekkasin mun bagi, siellä oli 3 denssi. Kyl tiedät mä myyn kiekkoa. Kyl tiedät rämmän jokaisen siskoo. Joo, mä katon paljon pornoa. Fuck ja, onko se Stimo Vorno? Tiedät nää tarinat kokkaa. Mä näin paljon väärää, valitettavasti se on totta. Mä vedän hardi freestyle, mulle käy miehiä ja naisia. Mä hakkaan kaikki, ei kiinnosta, vedän myös naisia. Tuu käymään haksii. Sen jälkeen sun siskolla on lapsi. Westside-tarinat, baby nää on crazy. Tsekkasin mun bagi, siellä oli 3 denssi. Kyl tiedät mä myyn kiekkoa. Kyl tiedät rämmän jokaisen siskoo. Joo, on niinku Toni Montana. Safkaan siskos pilluu niinku se ois kana. Vittu se haisee, must tuntuu se oli kala. Vittu tuu mäkkii takas, mieles pelkkä raha. Ja sun mutsi pillu, vittu se oli paha. Halus koskee mun iso puuhu. Chase rahaa kunnes kosken kuuhu. Oot varma vittu muist jotain kuullu. Luka distrack, jenkkiläiset on sen varmaan kuullu. En tekee mut jengi menee shokkiin. Ne halumasta mun tosi massiivist kokkii. Vittu. No mä oon takas kaikki tietää. Mä nussin tää siskoa päätä vee.